Niin, kunhan ja niin, mutta äläpä. Pitää silti liikkua. Pitää silti liikkua. Vaikka ei olekaan hoppaa. Syttiin tempaa. On niin väliä, että saa mennä pitkäkin tietä. Mä vähän veläyttäilyttää, että varmaan vinosta. Minkä? No niin vähän hypännyt vinosta. Ai minkä? Ton vitosen uusinnassa vinosti. Ja niin, mä oon viimeinen, mä voin katsoa. Ja myös tämä ratsukonahdean uusinnassa. Seuraavaksi numerolla 14 Hanna-Leena Kärkkäinen, Mikon Merilapin ratsastajat. Ja valmistautuu numerolla 15 Anniina Leinonen ja numerolla 16 Ilona Ylivallo.